Menemme katsastukseen. Onnea toivotetaan teille. Oi kiitos. Kuulemma sitä tarvitsee. Missä sitä ollaan? Olemme Toivakas. Olemme Toivakas. Keski-Suvo. Joo. Tuossa on ollutkin jo vähän puhetta, niin sulla on tänä vuonna semmonen välivuosi. Mulla on tänä vuonna autourheilusta täysin välivuosi. Joo. Se on menee ihan hyvin tommonen välivuosikin. Joo, kyllä tämä menee. Että Joo. tää on ihan... Toivottavasti yhdellä päivällä selvitään tästä välivuodesta. Paljonko se oli erikoiskokeita tarjolla? 5 erikoiskoetta, 50 kilometriä noin on matkaa ja keskisuomalaista hiekkatietä. Joo, paitsi sitten asfalttivätkä, jos luetaan pois. Joo, tässä ajetaan Toivakan keskustassa ihan tätä. Aivan kylän tuntumassa suorastaan. Minulle ainakin ihan uutta. Liekö sulle? Minulle kanssa. Joo. Taas nähdään. Niin me ollaan panostettu renkaisiin ja kaikkiin. Meillä on silloin ihan uutena ostettu nämä renkaat tähän, niin silloin 2 vuotta sitten. Uutena ostetut renkaat. Niin. No niin, näihin kuvia tunnelmiin. Jatketaan erikoiskokeilta 1. Sieltä lähdemme sitten. Kosunen, Tietukko Racing, Pasi Moilanen, Tietukko Racing, Skoda, Felicia on tuo ajokki ja näin siellä tehoja 88,2 kilowattia. Kuopio on 2 Kuopion kuljetuskalusta, Martikaisen konevuokraava Savon teollisuuspalvelu Oy ja Simetec taustajoukkoina ja varmasti kun se Mika miettii, että voi kun olisi se sprinttiauto alla, hänellä on tämän Euroopan ainoa nelivetoinen sprinttiauto, eli sellainen pieni kolmiainen, eli Mitsubishi Coltista tehty ajokin vuosataan ilman tehoja, eli me tehot siirrettäisiin ja 4 nurkasta naapivaan tuo ajokin, niin voisi olla aika äkäistä menoa raska. Kuitenkin sprittipuolelta pientä taukoa vitsaili tuossa aamupäivällä, että taukoa tästä pidetään autourheilusta, ei muuta kuin ajokin päällä. Tuona ei saa ajaa. Mitäs me nyt tehdään? Lähdetään kotiin. Käydä Elmerille sanoa, että siellä oli semmonen kyltti, ei sinne saa mennä. No me käytiin siellä. Ei ne kaikki ei uskonut kyllä sitä. Se oli ihan siinä leirintäalueen luona. Niin. Nyt on se Paananen viivalla. Mikä? Paananen. Oranssi poolo. Ensimmäinen näytettämään logon vispilöitä. Niinkö? Niin. Menee kyllä kaikki menojaan, mutta antaa heidän mennä. Niin. Ei meillä on niin silleen kiire. Samalla rahalla enemmän rallia. Niin. Katsotaan miten se lähtee menemään. Niin, eikä missä. Ei tällä nyt tarvi kilpaa ajaa, koska sinullahan on välivuosi. Niin. Pannaanko me tohon täydelle sitten? Ihan voit valita. Se kuitenkin laittaa ykköselle lähden ajaksi. Ei tuo laturilla siitä. Niin kyllä se vie tehoja kai joku 3 heppaa tuo. Pannahan kolmoselle puhalle. Paljonko se 88 kilowattia? Niin. Ristus. No ne. 5, 4, 3, 2, 1, aja. Ja helppoa vasen. Noniin. Kakkonen. Joo. Ja nyppymä lähtee pikkusen vasemmalle. Ja vähän vasen. Jatkuu vasempana. Kääntyykö pikkusen lisää? Ei ehkä. Ei. Ja helppo vasen oikein.
että helppo hyppää tuosta vähäsen. Ja nyppy pikkusen vasen, ei paljon. Ja oikeeta, helppo. Ja oikealle tää kirraa pikkusen, ei paljon. Ja huomio, terävä hyppy. Tätä ihan hyppynä on. Ja nypyltä heti vasen. Ja nypyltä vasen. Ja helppo oikein. Ja pitkä vasen. Ehkä vähän hitaampi, mutta ei paljon. Ja nypyltä heti oikein. Tiukempi onko tämä. Ja monttu vasen, nypyltä vasen. Jouhee pirun pitkä. Ja oikealle ylös. Ja tiukkaa. Ja se kiviä sisään. Joo. Ja tiukempi vasen. Ja oikein alas. Ja lähtee vasempana. Täys. Ja nyppy lähtee vasen. Helppo oloinen. Ja vähän, ja oikein heti perään tuolta. Tiuk. Ja nyppy oikein. Ja nyppy suoraksi. Ehkä joo. Ja oikealle ja vähän ehkä kirraa, mutta ei paljon. Ja vasenta, helppo. Ja tiukkenet aika paljon. No. Ja sitten tullaan sille pikkusen oikein ja vasen ja tien ylitys, asfaltti alkaa. Ja lähtee tuonne vähän oikein. Ja nyppy ja vasen. Ja lähtee tuonne vasen. Saattaa olla liukas. Ja vasen ja oikeeta perään. Ja vasenta tiukempi. Ja nyppy vasen. Ja tiukempi vasen. Ja oikein samanlainen. Ja oikeeta pitkä. Ja vasenta perään samanlainen. Ja oikein tiukempi. Ja vasen. Ja samanlainen ylös. Kirraa. Ja oikeeta. Ja maali. Ja vähän lähtee tuonne vasen. Ei oo vielä maali. Ja oikein. Ja sitten saman tien vasen. Se oli varsin siirtymällä. Joo. Se oli varsin hauska. Hirveän hyvä ajattamaan tuossa asfaltilla. Joo. Perhana. Tämähän on tehty tonne. No tämähän onkin sieltä niinku asfaltin teitten suunnalta tämä. Joo. Auto rakennettu. Tää on tuo ovenkahva vähän. Ei kun ikkunako tämä. Ei tuolla ollut monta kohtaa, mihinkä olisi tarvinnut oikeesti edes niinku jarruttaa silleen. Kyllähän tämä tietysti ihan mukavaa, koska kilpa-auto. Niin. Näin sen Lancerin jälkeen oikein päässyt. Enkä minä. Hyvä autohan tämä on, mutta väärä miehistä. Niin. Nyt hyvä yleisö tähän autoon tarvittaisiin tämmösen drop-hyyn vihkiytyneitä kuljettajia. www.kosunenracing.com. Siellä ne Skodat myynnissä on. Soittaa voi 24/7 paitsi yöllä. Elmerille terveisiä, viitsitkö tarkastaa toi meidän
viimeisen ajan, kun meidän mielestä siinä on joku virri. Minsa liikka. Minuutti liikaa. Menikäs tuo ajaa? Tässä tullaan luoksi. Ei kato, tämä on palvelu. AT tuuva meille. No niin. Ykkönen me voidaan mennä viereen. Mennään varmaan tuon viereen sitten. Niin. Mutta ei anneta vielä sitä kupoa. Moro. Varmaan tässä on hyvä. Onkin mukava, kun tulitte meidän luokse. Eka kerta. Yleensä me on joutu itse ajamaan AT:lle. Niin, hyvä. Siirtä samalla tuo pätkän maalinkin johonkin tähän. Niin. En tiedä miten ralli omasta tämä oli, mutta ei edes kuuma tullut tuossa äsken. Elää. Nyt se meni nauhalle. No, ei tullut kyllä minulle. Kato miten hirveästi kulkuu tommonen poolo. Ei tuolla jo tommonen Mutta mä ei tarkoita sitä, että sinä ostat tuommoisen. Onhan nyt. En varmaan osta. No niin. Sen voin luota ihan tällä puhelulla. Kiitos Mika noista kaunista sanoista. On olemassa ralliautoja ja ralliautoja. Kyllä. Vilkastaanpas ihan kartasta. Mitä täällä olisi tarjolla? Vettä ei kyllä tarvitsisi tulla. Ei. Aika suoraa tietä, mutta sitten muista tuo loppupätkä on sitä helvetin pientä. Et siinä oltaisiin tarkkana, Tarkkaillaan tilanne. että ei reuho itsensä katsomaan Niin. ilman eväitä. Niin. 13 seconds to stage 2. Eikö kuulostanut vähän niinku ralliradiossa? Kyllä. Mä olisin hyvä siinä. Saa soittaa. 0400 Pasi. 3, 2, 1. Aja. Revittää. Hyvin vetää on. Ja lähtee vasempana. Ja valtion merkillä on tommonen oikein. Saattaa olla jopa jyrkkä. Tai ainakin pitkä. On se aika kohtuullinen, mutta ei hirmuinen. Ja sitten samanlainen vasen. On helppo. Helppo on ja suoraksi. Ja oikein helppo. Nyppy suoraksi. Ja oikein. On helppo. Ja vasempana lähtee sen jälkeen. Tiukkenee ehkä karvan, ei paljon. Aika paljon. Mennään takaisin näköjään. Niin. Joo. Ja sitten oikeeta. Helpohko. Ja vasen. Helpohko. Ja oikein helpohko. Oho, viitonen. Pikkusen ehkä kiinnostaa. Ja nyppy suoraksi ja lähtee vasen. Korjaan oikeaan tuo. Helppo ja vasen kohtuu helppo. Pikkusen ei paljon. Ja nyppy vasen. Helppo. Nypyltä yli ja nyppy oikein. Ja lisää. Ja vasenta. Meni ihan ralliomaisesti. Ja suoraksi. Ja nyppy oikein. Ja vasen 90 tulee sitten. 100 autoista vielä tuossa. Ja pienelle tielle ja sitten tarkkana. Ja vasenta. 40 rajoitus. Aha. Ja oikein. Vähän tiukkenee. Ja vasenta. Ylös. Ja oikeeta perään. Ja oikeeta. Ja nyppy vasen. Tai vähän vasen. Ja oikeeta. Tiukkeneeko pikkusen? Ei paljon.
suuntaan. Ja huomiomerkillä jotain. Ja joo, putoava oikea, pylväs ja ojarumpu ulkona. Oli siinä. Aika nopeasti tuli. Vai oliko se tämä? Täh? Tai se tämä voi enää. Ja ei se meni jo. No niin. Kyllä mä olin lukevinnas. Joo. Ja vasenta, vähän tiukempi. Ja vasenta nypyn jälkeen. Ja oikealle heti. Ja suoraksi. Vähän oikein. Ja nypy oikein. Ja nypy oikein laita. Ja lähtee vähän vasen. Luisu perkele. On. Ja oikeeta. En minä uskalla arvailla tässä kun yhtättiin. Anna vaan tulla, kyllä ne on. Joo, nypy oikein. Ja nypy oikein. Ja vasen saman tien. Ja vasenta. Ja oikeeta saman tien. Ja oikein vähän tiukempi. Ei paljon. Ja vasenta. Ja oikein perään. Ja vasen perään tiukempi. Ja oikeeta. Ja vasenta. Aha. Ja vasenta, pirun pitkä alas. Ja vasen helppo ylös. Ja nyppy vähän vasen. Ja päädystä vähän vasen. Tai en minä tiedä paljonko se on, mutta on vasen kuitenkin. Mitä tapahtuu? Ja oikein. Nypyn jälkeen tuolta. Oikein. Ja ylös oikein. Ja vasen perään, aika tiukka. Ja lyhyt jarrutusmatka maalilipun jälkeen. Ei. Mitä tuo oli? 5-2. Se pitää 5-2 ja 30 ehkä jotain. 3-5 puolella. Niin. Tuo turpopaukku on hirmu tärkeä. Ja minä saan kyllä aina pois. Se on refleksi yleisen miehelle, ei se voi mitään. Jollain toisella yleisen miehellä mennään esimerkiksi pyyhkimet tälle takalasin lämmin. Aika silmille tuli se 90, kun en minä nyt oikein... Minun piti ottaa niinku lukulasit. Takaputki on tippunut tuolta Paanasen. Oi. Jotenkin Lancerilla olisi ehkä mielekkäämpi ollut ajaa tuota. On, ja se on jotenkin turvallisempikin sillä Lancerilla. Kun niin, tällä mennään limitissä koko ajan. Ja... Niin, mitään ei ole reservissä. Sitten kun se lähtee luisuun, niin G-voimat hoitaa lopun, että tullaanko tielle vai ei. Niin. Annettiin tasoitusta vähän muille. Ei oikein tuo moottori jaksa. Vai jaksaa se, mutta siis hirveän kovasti menee muut. Näin leipää. Kaavaa Hervey ja ne ralliteita, katsokaa Inkaarista. Yleinen ja A-juniorin kaksivetoisen. Miksi ei ole ennakkomerkkiä? No en tiedä. Olisiko ne kato niin lähekkään toisiin? No jos se on. Yleisö, muista näyttävä linja. Jätössä tilaa. Jopa meille. Annako me parisen mentyä? No kokeile. ...12,3 kilometriä ja enempää kuin 21 minuuttia ei saisi käyttää tuo. Hirveä savottu. No on. Jatkuuko muuten seuraavalla sivulla? Hetki.
Kyllä. Sitähän on pitkä vasen sillalle vettä. Kasteleeko ne sitä koko ajan? Siinähän on tekemistä sulle ihan koko ajaksi. Pienelle tielle mennään ja putoava oikea syvä oja ja kivi ulkona. No, putoava oikea syvä oja ja kivi ulkona. Saitko selvä? Periaatteessa kyllä. Tuo sillalle meno on vähän huolestuttaa, jos on vettä, niin eihän se ole siltaa sille. Tai onko se kenties se silta niin väärin asennettu? Niin. Mitenkäs sitten suuntaan? Suoraan vaan. Suoraan vaan. Ja sitten lähtee vähän oikein tuosta. Ja sitten lähtee vasenta alas. Anna mennä vaan. Ja nypyn jälkeen oikein. Ja nypyltä lähtee vasen. Ja sitten oikein on. Ja sinne vaan. Ja helppoa, on se helppo. Tuolta takana olevalta nypyltä lähtee vähän vasen. Ei paljon. Joo, ja lähtee vasempana ja kirraa pikkusen, ei paljon. Ja oikeeta. Näyttää tiukemmalta, mutta ei ehkä oo. Eikä oo. Ja suoraksi. Ja nypystä oikeeta laittaa ja sitten mut suorana mennään. Nyt on kaikki irti. Hypättiin. Ei. 157. Joo. 160. Joo. Ja sitten on nyppyjä oikein, kohta ei oo vielä. Eikö vasenta, jatkuu suora perkele. Turha jarrutus. Ja suoraksi. Ja vasenta. En yhtä tiedä. Oho, se oli pukunen. Ja nyppy huomio. Hyppy vastamäkeen. Mitähän tuo tarkoittaa? Yhtään en tiedä tuommoista. Tämä. No en minä nyt tiedä. Vai vastamäkkeen hyppys? Ihan tähän se on. Joo, ja oikeeta. Ja on oikeeta. Irtosoraa. Ja vasenta. Helppo. Kirralpus. Ja mäen päällä tiukka oikea ja pylväs ulkona. Mäen päällä tiukka oikea. Ja oikeeta helppo. Nypy yli, jatkuu oikeena. Ja 90 oikein. Aika pahaa tuo. Ei ole. Vähän vauhtisokkeus iski. Joo. Nyt on pientä tietä, niin tarkkana sitten. Ja vasenta. Aha. Oh. Aha. Ja oikein tiukempi on. Tää on tiukempi. Ja helppo vasen. Ja en tiedä. Vasenta on kirra. Ei paljon, ei paljon. Minä en tykkää näistä pienistä teistä. Ja vasenta. Helponlainen. Ja nyppy suoraksi. Ja sitten lähtee.
oikein ajoissa. Sitä on ennakkovasti. Vasen. Ja siinä. Ja vasen aika tiukka. Ja pikku vasen ja oikeeta perään. Nyppy vähän, ei paljon. Ja oikein pitkä. Ja nypyltä lähtee vähän oikein. Ja oikeet ja vasen perään. Ja huomio, putoava oikea syvä oja ja kivi ulkona. Tuossa. Ja ylös vaan ja vähän vasuria. Ja suoraksi heti oikein on se päässä. Ja oikeena pitkänä. Ja vasenta. Kohtu. Ei oo paha. Ja oikein. Ja oikeeta. Ja nyppy vasen. Ja nyppy suoraksi. Ja vasenta verran. Ja lähtee oikeeta. Ja 90 vasen. Ja maali. 5432. No, mentiin. Ehkä paremmin meni joku noin aikaisemmat, No paitsi joo. jos ei sitä lähtöä lasketa. No sanotaan, että tehtiin lähtemätön vaikutus kyllä yleisöön. Tukehto se. Niin teki. Ei tämä vittu kun ei jaksa lähteä ja sitten jät oottamaan sitä, niin. Niin, että se nostaa kierrokset ylös. Niin. Joo, minkäs takia me istutaan tämmössä autossa? En tiedä. Tämähän tässä on koko päivä ihmetellyt. Taas olisi pitänyt nukkua yö yli. Lasittuneen silmin sekaavassa tunnelmissa on istuttu teillä pikkukopissa. Ja... Niin. Täällähän muuta jää ihan ralliakin. Niin. Sen verran, että kun se olisi annettu mennä, että ei tuota kenenkään tukkonaan. No niin. Paukku pian. Niin. Ihan pikkusen toisenlainen atakki, jos kyllä lähtee ajamaan tästä viivastakin, jos sille... Niin. Voihan minä sen sulle laittaa. Eli 3, 2, 1, aja. Ja oikein. Ehkä vähän tiukempi, mutta... Ja nypy yli ja oikeana jatkuu. Ja nyppy suoraksi. Ja sitten on vaaran merkki. Tiukka vasen. Kapealle sillalle ja vettä. Hajos jotain. Aha. Hajosko? Tuohon. Tuolla olisi tillu. Ei nyt rikota moottoria. Lähdetäänkö me tuohon? Se on siinä hyvä. Mitä tapahtuu? Mitä luulit? En tiedä. Irtasko jotta? Ei tiedä. 3 pöttynen sitä tuli aivan varmasti, mutta
Mutta että mikä on syy, sitä ei tiedä nyt. Kyllä te. Ei löyty. Olisiko tolpan kärkiveli? No niin, Mika. Täällä ollaan. Keski-suomalaisen hiekkatien varressa. Joo. Keskeyttänyt autojen raiderit menevät ohi ja Kyllä. omaa ootellessa. Niin. Joo, näin pääs käymään. Mitä kävi? Moottori sanoi box. Joo. Voimakkaalla äänellä ja veto hävisi siihen ja ei taas tiedä mitä kuuluu. Joo. Joo. Ei ehkä ihan niin raakinen kuin viimeksi, että Ei, nyt jäi nesteitä omiin lokeroihin huomattua. joo, eikä savunnutkaan. Ei. Joo. Joo. Nyt Skoda kuntoon. Ja saattaa mennä jonnekin palstoille. Saattaa olla palstoilla. Niin kuin tuossa videon aikana jo vähän todettiinkin, niin auto on hyvä, mutta miehet on vääriä. Täysin. Joo. No ei täysin. Mutta kuljettaja ei ehkä ole soveliasta. Eikä kartturi. Näihin tunnelmiin. Katsotaan mitä joskus. Näin tehdään. Jatketaan viettämään tätä sinun välivuotta. Näin tehdään. Hei hei! Hei hei.